seuraavaa maalikerrosta varten. Ja Kiia roolihan tässä hommassa oli, että se ruiskuttaa niinku sitten päävärin autoa ja vähän neuvoa noissa pohjahommissa sun muissa. Että älä mene mihinkään, kun mä haluaisin nähdä, kun sä teet pohjia. Jotta mä voin sulle sitten kertoa, mitä sä teet väärin ja miten sä pääsit pohjustuksessa paljon helpommalla. Mietin, mä oon monta näyttelyautoa rakentanut. Niin oot. Ja mä en oo niistä nähnyt ainuttakaan varmaan. Niin, no kun ne on ruostunut ennen kuin sä oot ehtinyt näkemään. Mutta jos mä nyt alkaisin tämmöstäkin tekee, niin no justihan mä vaan alkaisin sitä. Näin vaan. Okei, Late, ensimmäinen juttu nyt, kun sulla on valuma tänne päin. Niin. Tää on vähän sama kuin sulla on sitä skittiraja, niin sun täytyy hioa se tavallaan täältä poispäin. Ehkä mä ottaisin jonkun pienemmän hiomatuen. Katsotaan nyt, tuleeko mulle heti sanomista tästä hommasta.